Niin, iltaa vaan. Tässä Honda 200 Smartissa on ollut semmoinen ongelma, mitä mä ajattelin, että mä käyn huoltoliikkeessä tekemässä hinta-arvio, mutta sitten sekin, että jos ne tekee tästä hinta-arvion, että mitä tämmöinen korjaaminen maksaa, niin se on 25 € lomakkeella. Sitten jos mä päätän korjata sen laitteen, niin sit sitä hintaa ei peritä. Eli tässä tää välkkyy tämmönen tää näyttömoduuli. Ja nyt tää ei taas välky millään tavalla, mutta aikaisemmin tää välkyi niin, että sen käyttö oli lähes mahdotonta. Ja se, että sen sanovat, että jos ne niin kun ottavat laitteen tutkimuksiin, eli jos laitetta, että jos tästä tehdään tämmöinen pian selvittely niin juttu, niin sitten se on 25 € se pian selvitys. Mutta jos mä päätän korjauttaa sen laitteen, niin sitä hintaa ei peritä. Eikä se 25 € maksaa ei peritä siinä vaiheessa, jos mä päätän korjauttaa sen laitteen, niin silloin sitä hintaa ei peritä. Muussa tapauksessa he perii sen korjauskulun, mutta sitten jos mä päätän, että jos mä päätän korjauttaa tämän puhelimen, niin silloin sitä hintaa ei peritä. Mutta he perii sen hinnan ainoastaan silloin, jos mä en korjauta laitetta ja mä tarkistutaan sen, että mikä siinä on. Ja 25 € se on se vähittäishinta, minkä ne perii. 25 € on kuitenkin mittapuussa aika vähän. Tietysti kun sitten tavallaan saataisiin tietää, että mikä tässä puhelimessa on vikana, niin tavallaan niin se on aika pieni hinta sitten kuitenkin, jos sen päättää, että sen ei korjauta. Mutta saataisiin ainakin tietää, että mikä siinä puhelimessa on. Mutta he sanoivat, että he perii sen 25 € siinä vaiheessa, jos sitä ei korjauta. Mutta sitten jos se tehdään se vierajaus ja se hinta tulee vaikka, että näyttö on rikki. Että sieltä on vaikka nuo näytön kaapelit irronneet, se näyttö on se kaapeli. Se näytön ohjaimen juttu, niin jos mä päätän korjauttaa sen laitteen, niin siitä ei tule sit 25 € maksua. Mutta jos mä teen sen vierajauksen, eli sen, että suljetaan pois mikä siinä on, ja sitten mä en korjautakaan sitä, niin se tavallaan se puhelinhuolto perii sitä siinä tapauksessa sen 25 €. Mutta pestään hampaat, niin pääsee meikämaan ja nukkumaan. Kello alkaa olla jo kohta 12 yöllä, että minä en valvo yhtään enempää kuin mitä täytyy valvoa. Mä valvon sen mitä täytyy ja mä menen aika ajoissa nukkumaan, kun mä en valvo kuin sen mitä on pakko. No niin, 1, 2, 3. Tätä hampaidenpesumaine otetaan sille nykkeelle jo, ja sillähän se on. Ja mä myös tallennan sen hampaidenpesumaineen nimellä tuonne mun kanavalleni. Tuo Marilla oli muuten sellainen Bluetooth-hammasharja, niin kuin vissiinkin oliko se miehiä, niin Bluetooth-hammasharja taisi olla Tokmanilla 1499, että mä ajattelin semmoisen ostaa, kun mulle kuitenkin tuo sähkökäyttöinen hammasharja on kaikki kaikessa. Tää manuaalinen harja on nyt tilapäinen ratkaisu, mutta se ei ole pysyvä. Mä ajattelin, että mä voisin sen Bluetooth-hammasharjan ostaa. Se ei ole rahoissani mitenkään. Se ei mun talouttani horjuta. Se ei mun talouttani horjuta, se oli 1499, että se on Bluetoothilla, eli siinä tulee USB-C-kaapeli mukana ja sitä ladataan sillä, eli siinä on semmoinen litiumiakku, mitä ladataan, eli se toimii sillä akulla tietyn aikamäärän, että tietyn määrän pesuja kestää, tietyn määrän hampaiden harjauksia kestää ja sitten se on taas lataukseen, että se on noin 2 tuntia, mitä se katoin, että 2 tuntia menee sen akun täyttyä, niin se ei ole paha hinta, kun nyt tähän hätään pitää saada hammasharja. Mutta on tällaisia harjoja, missä on se lataustelakka mukana, niin ne on vähän kalliimpia, että niihin mulla ei tällä hetkellä ole varaa, että mulla on se 1499 harja ostaa. Eli mulla ensi kuussa se sotasuunnitelma.
No, mulla on se silikoni, se niin marmorikuori, se 12,90. Sitten on lauriliinat, jotka on niin sen 3 € ja sentit päälle. Sitten mulla on se hammasharja, joka on 14,99. Mitä muuta mun ei ensi kuussa tarvi hammata. Mä ostan nyt näistä etuseteleistä sen lompakkokuoren. Mä ostan etuseteleistä lompakkokuoren tohon A16, niin sitä lompakkokuorta Smoky Sangriaa ei nyt tarvitse panostaa sitten näistä kuukausikäyttövaroista, että mä laitan tosiaan niin, että mä ostan tosiaan sen niin, että mä tosiaan käyttövaroista en osta sitä, kun mä saan sen näistä etuseteleistä. No niin, öitä. Mä painottelen pikkuhiljaa nyt pehkuihin, kello tulee jo kohta 12 yöllä, niin kato sitten. Kaappikellohan löysi kello 12, niin 12 kertaa, koska on keskiyö. No mutta minä päättelen tältä illalta kuvioon.